Tällä videolla me käydään sillan alla, jossa olisi purgujen maja, ja sitten hylätyssä talossa ja saunassa. Tää video on tosiaan kuvattu mun puhelimella, koska mun kamerasta loppu akku, niin siksi on vähän pimeetä ja paskalaatusta. Tervetuloa tällä videon jatko-osaan. Me ollaan löydetty itsemme tänne. Ja tosiaan, täällä on... Ja... En mä nyt vittu tiedä, että mitä pitäis sanoa. Noilla on moottorit ja yläpuolella. Jep. Tää on tosiaan tää Lahden motari. Tää on kyllä tällas vittu, kattokaa tätä maastoa oikeesti, jos on kuvaappa tätä. Kattokaa tätä maastoa oikeestaan, tämmöstä vittu... Juoksuhiekkaa. Jep, legit quicksand. Mut siis oikeestaan kyllä vittu läppä mesta, niin sä et vittu... Motori alla on vaan tällainen random silta, sieltä tulee pormestari vittu. Täällä on vittu juoksuhiekkaa ja vittu... Random geokätkö, joka löydettiin vaikei ees etitty ja vittu... Ei kai siinä mitään, tää on Litnin paikka. Mitä jätkät tekee mun himassa? Kävelee näitä rakenteita pitkin, niin ei se oikeastaan mua vaan. Kuulkaa tätä pitkin ja silleen. Astukaa puu täällä, kun jakaa meidän maailman kunnon. Tässä on kuiva alue. Sit tulee kunnon järvi taas. Se on vittu mennyt. Ui! Pormestari löysi sen! Ei, se on tuolla ihan vitun kaukana. Jep, kuka mun luokka nyt? Ei vittu! Ei, ei, nyt kävi ihan vitun huonosti, siinä on ihan vitun syvää. Tuli vähän damagee. Jos me tästä mennään. Tuli ihan vitusti damagee, oli aika paha. Jep, mullakin on niinku snadisti näkekiä. Ei paha. Mutta on tää, tää on tää tiiäks, Urban Explorer getup. Katoppa tää vittu, paras huppari päälle. Nyt ei se ei saa pannuttaa vittu, ei saa pannuttaa. Toi oli tosi paha. Mä kyllä haluun sinne vittu majalle. Mä ainakin on menossa sinne majalle, jos vittu pormestarikin löysi sen jo. Okei, tää on tällaista muu chiivarataa, tätä vähän uppo. Tää on ainakin kuivaa. Jep. Tuolla on kunnon järvi, tonne ei pidä mennä. Tässä aika keskellä tätä siltaa ei ole niin paljon vettä, niin tää on ihan ok vielä. Täällä on jonkun notskipaikka. Viikonloppu yllätys. Vittu, tää on vanha karkkipussi. God damn! Täällä on jotain sieniä. Kokat siitä. Vittu silukkia. Annetaan niille ravintoa. Täällä on sieniä. Ensimmäisen kerran kun mä kävin täällä. Kävelin tosta ohi. Mä en silloin edes huomannut sitä. Tää on vähän paska. Mulla kastu kenkä ihan vitusti. Mitähän tää on? Himas kyllä vittu käsiä. Masinol. Nyt ei saa laittaa käsiä suuhun. Muistakaa se. Se ei haise miltään. Ikean kassi, jos joku tarvii. Juu, Ikean kassi. Se on hyvä olla. Tässä olisi pressu. Siis mitä vittua? Mitä helvettiä ihan oikeesti? Kuka vittu tän on tänne rakentanut? Mitä? Tässä on vielä joku paikka jollekin. Tää on ihan vittu kookas oikeesti. Mitä helvettiä? Äijä! Äijä! Älä meinaa! Ei oo ove ollenkaan. Fatsera. Siisti lompakko. Täällä on Heikki lompakko. Onko näin? No. Onko se tyhjä? On. Boring. Nukkuisitko tässä? Juu. Tää on oikeesti ihan hyvä, jos mä olisin koditon, niin mä tulisin tänne nukkumaan. Jep. Tää ei ois ees paha. Ei ois ees paha oikeesti. Vittuako kodittomat väittää? Niinku, miksi maksatte ees vuokraa? Jep. Voit asua täällä ilmaiseksi. Tossa ikkunassa on kato reikä. Suomen sinisten sotilaiden yhdistys. Tänne tulee oikeesti sähköt vielä. Aa, oh, näin mä. Joo, näköjään. Täytyy vaan kun pääriittää. Mitä? Pääriittää.
oli Teeva ja en mä tiedä, Punkajalle. Täällä on jotain jouluvaloja. Punkajalle tiedoksi, ulkoseinissä on lämpömittarista herkästi liikkuva kevyt korkki joku. Jos tiedostaa jotain rammua, terv entinen omistaja. Siis mitä? Mä en vieläkään. Sipulia. Purkajalle tiedoksi. Ulkoseinistä on lämpö mittari eristeistä herkästi liikkuva kevyt korkki joku, mikä toi olisi tää sano. Ei yhtään epätoivoa. Mitä siellä on? Mitä? Yläkerta. Onks tää yläkerta? Mihin tää vie? Tässä on yläkerta on ainoa sellainen. Näytä. Tuolla menee sellainen luukku yläkerta. Mikä vittu tää on? Mitä helvettiä? Täällä on vessa. Siis mitä vaan? Onks täällä, kun tässä ei oo semmoset niinku paikkaa pöntölle. Siis eikö te vessa oo? Se on äijä joutunut käydä vessassa ja vittu tarpeella. Ei vaan siis tuolla pihalla. Avaimet. Taivas odottaa. Ikuisen elämän todellisuus. Kannetaan tuohon mulle astumista varten joku vähän korkeampi asia. Tossakin on muuten jotkut avaimet. Voit sä pöntsä lukea tosta, mitä siellä on? Voit sä avaa se? Taivas odottaa. Lähi-idässä kertaa tarina bagdadilaisesta kauppiaasta, joka lähetti palvelijansa jonnekin markkinoille. Eli taivaan sen menemme. Haluut sitä? Ota muistaks kautta. En mä laitan sen takaisin tonne, niin seuraava voi sitten lukea sen. Niin haluut sä Heikki tonne ylös? Siellä on ampiaspesä. Ajallaan puukko, mitä helvettiä. Cocktail kirsikoita sokeriliemessä. Mikä vittu on? Mikähän mei? Siellä on nauloja. Tää on tosi sus. Tää on sauna. Sauna. Musta herukka mehua! Jyy, vittu, kattokaas tota pohjaa. Hyi, sieltä tulista ulos, hyi helvetti. Siellä on kunnollakin. Ei oikein kyllä tuoksu miltään. Täällä on, tää on melkein täynnä. Täältä löytyis vielä. Mitä vittua? Mitä helvettiä? Ei oo vettä täällä. Joo. Toi on hieno taulu. Kuka viittii juoda nää?